Jussin lähtötilanne oli se, että sillä ei ollut minkäännäköistä kokemusta koirista. Että se oli taluttanut joskus jotain koiraa jossakin ja se oli koko se lähtötilanne, että ei tiennyt yhtään mitään koirista. Siinä koulutuksessa on ollut aika paljon töitä, mutta enemmän me ollaan sitten yhdessä tehty kanssa töitä sen Rikon kanssa, että miten Riko ollaan saatu luottaa meihin. Mutta siis kuten sanottu, niin Jussi on aika lahjakas ihminen tässä, että se jotenkin sopii hirveän luontaisesti tuohon. Ei tarvitse koko aika sanoa silleen, että anna makkara tai anna palkkaa, että ne tulee jo ihan itsestä oikeassa kohdissa. Rikon lähtötilanne on se, että se ei hirveästi luota ihmisiä ja se on aluksellaan vähän pörautunut ja sen on niinku vaikea. Meidän piti tehdä ensin töitä, että se oppi tuntee meidät ja oppi luottaa siihen, että on hauskaa mitä me tehdään ja se niinku näkeekin nykyään siitä, että sillä on hauskaa tehdä näitä kaikkia juttuja. Et se on tässä viikkoa aikana nähnyt selvästi, että se koulutus kokonaisuudessa on tehnyt sille tosi hyvä. Se on nostanut se itseluottamusta ja se nykyään menee aina häntä kaarella tuolla pihalla. Mulla on ollut tosi hauskaa. Mä en oikein tiennyt, mitä mä odotan tältä asialta muuta kuin sen, että mä opetan ihmisiä, niin kuin mä teen aika paljon muutenkin. Mutta on ollut tosi hauskaa. Tämä koko tiimi on ollut hirveän hauska ja koirat on ollut mukavia ja mukavaa seurata muidenkin koirin, miten ne edistyy. Ja mä oon jo valmiiksi harvissani, että jossain välissä kumminkin loppu. Voiko se voisi jatkuu aina vaan?